Tervehdys. Mä oon Matti Rautajoki, EFT- ja konstellaatioterapeutti ja iskelmälaulaja. Mikä on konstellaatiohoito? Tämä hoitomuoto, mitä olen nyt tässä 1,5 vuotta tehnyt päätoimisesti. Ja miksi sinulla on mahdollisuus ja miten sinulla on mahdollisuus ilmaiseksi saada tutustumishoito, ilmainen hoitoapu. Ja nyt mä vähän avaan, että mistä tässä konstellaatiossa on kysymys. Yleisesti me ihmiset ajatellaan, että jos meillä on jotain fyysisiä vaivoja, vatsavaivoja, suolistovaivoja, kipuja, unihäiriöitä, niin ne liittyy jotenkin meihin. Että meidän kehossa on jotain vikana tai muuta. Tai jos meillä on jotain mielenterveysongelmia, että meissä on nyt se ongelma. Tai tosi paljon lapsilla on erilaisia ongelmia. Ja nämä lasten haasteet, ja nyt nämä yleisesti meidän haasteemme. Mä oon tehnyt nyt pikkasen vajaa 1000 konstellaatioa tälleen yksilöllisesti etänä WhatsApp-videopuhelulla. Ja näistä kaikkien haasteiden, kipujen, fyysisten vaivojen, mielenterveysongelmien, lasten parisuhdeongelmien ja muiden ihmissuhdeongelmien haasteiden takaa on löytynyt meidän esivanhempamme noin 2-10 sukupolven välissä. Eli tämmöisiä niin kuin tiedostamattomia sidoksia meidän perhejärjestelmään, eli siihen joukkoon, joka on ennen meitä syntynyt. Ja tähän perhekonstellaatiofilosofiaan, Bert Hellingenin kehittämään menetelmään, se perustuu siihen, että me emme ole erillisiä tästä meidän suvusta, vaan olemme heidän jatkeensa. Puolet meistä tulee isän puolen sukua ja puolet äidin puolen sukua. Ja nyt tässä puhutaan nyt tällaisesta sukukarmasta. Sukukarma tarkoittaa semmoisia asioita, katsotaan mitä se tekoäly sanoo siitä sukukarmasta, eli että viittaa ajatuksen, että esi-isiltä ja aiempien sukupolvien toiminnasta, uskomuksista sekä tunneelämästä periytyy nykyiselle sukupolvelle käsittelemättömiä energioita, malleja ja oppiläksyjä. Ja se näkyy vaikkapa sellaisenakin, että jos siellä on tapahtunut vaikka murha, niin se on vaikka erilaisten onnettomuuksien, vastoinkäymisten tai vaikka ihan fyysisesti maksat. Sulle tulee laskuja ja joudut maksamaan asioita ja tämmöisiä vastoinkäymisiä, niin sulla on tämmöinen lojaalisuussidos johonkin tiettyyn esivanhempaan, esiäitiin tai isään siellä yleensä 2-10 sukupolven takana, joka on ollut uhri tai pahantekijä. Ja näitä esimerkiksi pahoja tekoja sitten maksetaan. Puhutaan tämmöisenä maksulinja-termillä. Mutta tämmöinen sukukarma. Ja tämä tarkoittaa sitä, että nyt nämä 1000 asiakaskeissiä, mitä mä oon tehnyt tässä näihin kaikkiin haasteisiin on tullut apua. Sillä lailla, että esimerkiksi vaikka vatsasuolistovaivojen, siellä on kiinalaisen lääketieteen mukaan, mitä mä oon tehnyt, niin suru on esimerkiksi sellainen tunne, joka häiritsee paksusuolta. Niin esimerkiksi vaikka ummetukset, niin ne liittyy näihin esivanhempiin koviin kohtaloihin ja kärsimyksiin, suruun ja näin. Ja niin kuin esimerkiksi tuossa tänään aamulla asiakkaalla oli masennus, pitkäaikainen masennus, hän on yrittänyt kaikkea muuta mahdollista. Ja nyt se juurisyy löytyi sieltä, että 6 sukupolven takaa esiäiti ja hän oli menettänyt isänsä, eli siellä oli tämmöinen vahva esiäidin suru isän menetyksestä, eli keskeytetty rakkaus isään, tämmöinen henkinen menetys. Ja hänellä oli niin kuin lupaus siitä, että minä olen kuin sinä ja lupaus kärsiä puolesta. Ja se esti nyt sitten tämän ilon tunteen.
Ja nyt tässä konstellaatiossa hänkin siis tilasi ilmaisen konstellaatiotutustumistunnin hoidon minulta. Eli kartoitettiin kaikki haasteet ja sitten katsottiin, mikä on juurisyy masennukseen. Ja kehon liike nyt tässä konstellaatiomenetelmässä, mitä mä teen, joka on uusin muoto, niin kehon liike näytti sieltä, että mä otin 6 askelta taakse, eli 6 sukupolvea. Ja kun mä esitin sitten tätä esiäidin kohtaloa, niin sieltä tuli kehon liike näytti, että isän menetys. Ja kun me sitten annetaan tietyt lausekkeet sille, sanotetaan tälle esivanhemmalle, vapautetaan hänet tästä traumasiirtymästä, tästä traumasta, ja saatetaan hänet lepoon, ja sitten puretaan se lupaus, että minä olen kuin sinä ja minä kärsin puolestasi. Ja sen jälkeen vapautetaan itsemme omalle paikalle omien vanhempiemme lapseksi aikuisena nykyhetkessä. Ja sitten annetaan lupa vaikka siihen iloon, vaikka tämä esivanhempi kärsi, koska aikaisemmin on ollut lupaus, että minä kärsin sinun puolestasi, jotta sinulla olisi helpompaa. Ja nyt tämän konstellaation hoidon idea on, että me käännetään, että kun nämä esivanhemmat haluavat, että meillä olisi nyt helpompaa, kun niillä on jo niin vaikeita ollut, niin annetaan se lupa, että minulla on nyt lupa nauttia elämästä, rakastaa itseäni, hyväksyä itseni ja elää helpompaa elämää silläkin hinnalla, minkä sinä olet maksanut. Ja sen jälkeen hän jo olossaan huomasi, että oli jotenkin vapautunut ja liikuttunutkin. Mutta tosi hyviä tuloksia. Ja miksi sinulla on, mikä on tässä koira haudattuna, että jokainen saa ilmaisen hoidon? No, tämä on semmoinen menetelmä, että on hirveän vaikea selittää, että miten se konstellaatiohoito tapahtuu, vaan se pitää kokea. Ja siksi jokainen saa ihan ilmaiseksi kokeilla. Se ei sido mitään sinua. Se ei sido mihinkään ja on mahdollisuus sitten jatkaa, jos haluaa edullisesti. Mutta mikä tahansa fyysisiä vaivoja, mielenterveysongelmia, ihmissuhdeongelmia, parisuhdeongelmia, lasten viiltelyt, ADHD, ylipäätänsä tämmöiset nepsyhaasteet ja muut, niin me kartoitetaan sun haasteet ja tehdään sulle sitten ilmainen yksi hoito sun siihen asiaan, mikä sua haastaa, mikä on se haastava asia. Mutta tosiaan konstellaatio on keino katsoa meidän haasteidemme juurisyytä, joka tulee sieltä suusta tämmöisinä lojaalisuussidoksina, että kärsimme esivanhempiemme puolesta. Me olemme tämmöisen lupauksen jo syntyessämme tehneet tiedostamattamme. Ja nyt tässä vaan sitten katsotaan, mistä ne haasteet tulee ja vapautetaan ne. Ja sitä kautta voidaan saada se pysyvä muutos sinne elämään, kun tämä asia tapahtuu myös siellä alitajunnassa ja kehossa. Mutta jokaisen kannattaa tietenkin kokeilla johonkin asiaan. Kaikilla meillä on jotain haasteita. Jotenka ihan riittää, kun laitat mulle tekstiviestin numerooni 044 727 94 98. Viestin konstellaatiotutustuminen, se riittää, niin sillä saadaan sovittua jo aika. Tai tässä Facebookissa, niin siihen kommenttikenttään kirjoittaa tutustuminen, niin voidaan Messengerissä sitten sopia aikaa. Mutta näin. Eli juurisyymme
haasteisiimme tuleekin suvusta. Ne eivät johdukaan meistä. Mutta kiitoksia, kun jaksoit kuunnella loppuun asti, ja päivän jatkoja. Moikka!